Once the city used to pulse with energy. Dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize, or didn't care, and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge, between the gloss and the reality. The mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities, and routes of escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive. Training time, Faith. Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while. And now you're back, you gotta keep sharp, especially in this city. Check out these new training grounds. Pretty slick, huh? Celeste's on runaround duty, so get to her and just go with the flow, okay? No niin, terve vaan. Se on Signifini täällä ja pelataan nytten uutta sarjaa omalla kanavalla. Eli tossa mun luovan tauon aikana menin salaa kuvaamaan tämmöstä peliä kuin Mirror's Edge. Aika moni varmaan tietää tän. Todella mainio peli mun mielestä. Nyt on semmoinen tilanne, että on pakko säätää ääniä. Olisiko tossa hyvä? Kiitos. Too much. No itse asiassa mä voin laittaa nää näin ja sitten noin, nyt on parempi. Sain kuulokkeiden asetuksen editointivaiheessa pelin ääntä saa sitten vietyä pienemmälle. Hi Faith, welcome back. Didn't think we'd be seeing you so soon. Eli tää pelihän muuten niille, jotka ei tiedä, mutta uskon, että aika moni tietää, kertoo mun pitkäaikaisesta harrastuksesta, eli parkourista, tai ei tää kerro siitä, mutta tässä käytetään sitä hyödyksi. Tässä niinku tää Faith, eli kellä me pelataan, on niinku siskonsa perässä, joka on poliisi ja haluaa löytää sen. Tuo melkein meni niinku suunniteltu, eli ehkä mä nyt kumminkin tasapainoilen tällä left stickillä, koska se on paljon helpompaa. Pysy pystyssä. Tää on niinku 2008 vuonna julkaistu peli, mutta katsokaa näitä grafiikoita. Sanoisin, että yksi aikansa parhain, en mä tiedä. 2008 vuoden ehkä parhaat grafiikat. Tässä jopa näkee jalkansa kun liikkuu. Harvoissa peleissä pääsee näkemään omat jalkansa kun liikkuu. Niin tästä saa antaa mielipiteitä tästä sarjasta, niin kuin esimerkiksi, että pelaanko mä tän pelin ensinnäkään läpi, katonko mä noin kutskeneet, mä katoin ton äskeisen kutskeneen ensimmäistä kertaa kokonaan. Mä en tätä kumminkaan vielä niin pitkälle kuvannut, että en ole niin pitkälle kuvannut, että ei tunnu missään, jos te ette halua nähdä tätä sarjaa. Mutta mä oon kyllä halukas tän tekemään, jos te haluatte tätä nähdä. Että en mä tätä pelkästään oman tahtoni vuoksi tee silleen, että en oo silleen fakta katsoja, että I'm gonna do this. Että ei oo sille tyylille. Mä voisin nyt tätä ekan kenttään pelata tän tutoriaalin ja sitten sen ekan mission. Ja joo, tää on aika tylsä tää harjoitus. Koska pitää koko ajan katsoa niinku mitä pitää tehdä, vaikka mä oon tän tutoriaalin pelannut 1 000 000 kertaa. Siis 1 000 000. Mä oon pelannut ihan liian monta kertaa läpi tän tutoriaalin.
koska kun tän tutorialin on pelannut läpi, niin sitten tänne pääsee tekemään kaikkea kivaa ihan vapaasti tänne kenttään. Mutta se vaatii sen, että aina pitää pelata tää tutoriali uudestaan. Niin sen takia mä oon pelannut tän aika monesti ja oon pelannut tän myöskin pariin otteeseen läpi. Ja niin. Tai en mä tästä enää muista mitään, tää on pitkästä aikaa pelaan tätä peliä. Ja nyt päästään aseharjoitteluun. Tai ensin on melee ja sitten on tuo aseharjoittelua. Meidän pitää hakata tuo kaijaa. Jump kick. Siitä sait. Slide kick. Väiskö 74 on nyt onlinen. All right, Faith. Let's run through some weapon disarms, just in case. Mistä sitä tuli kolmiosta? Tai sitten tässä on käytetty motion juttua, eli tätä näin, että voi tätä ohjainta heiluttaa silleen. Nyt päästään leikkimään hidastuksella. Kas noin. Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for yourself, so check in with him. Faith, let me know when you're ready to get going. See you later, Faith. Nyt päästään itse peliin. Play game, niin kuin tossa näette, siinä lukee stay here, että sinne voi jäädä sitten harjoittelemaan. Ja saatiin tropyy, koska mä en ole tällä uudella käyttäjällä pelannut tätä peliä sitten pätkän vertaa ja mä löysin sipsin. Lähdetään suoraan pelaamaan. Ilman pitempiä introduktioneita me ollaan kyllä tai ette tee pakosti jo, mutta mä oon tämänkin kentän pelannut niin moneen kertaan. PC:llä pari otteeseen ja nyt pleikkarilla. Mulla oli tää alun perin mun läppärillä ja aika outoa, että tää muuten pyöri sillä. Vaikka se oli aika huono. Ja joo. Siis mä en edes ostanut sitä, mä vaan siis mun kaveri tuli meille sille, joo mulla on Mirror's mukana, tai mä sanoin silleen, että vois ottaa sen mukaan, kun sillä on se asennettiin se mun koneelle ja pelattiin sitä kauan. Sitten kun se lähti, niin sit mä ihan vaan pottuilukseni kokeilin sitä käynnistää sitä peliä ja sehän toimi ilman levyä aivan mainiosti. Osunko? Mä en ikinä osu tohon. Vaikka mä oon pelannut tän kentän niin moneen kertaan, niin mä en ikinä vaan osu tohon. Joskus pari vuotta sitten, kun tää peli ostettiin, mun isoisko osti tän. Se maksoi 4 € ilman alennuksia. Tai mitään. Sitten nyt oltiin uuden vuoden aattona, käytiin aamulla kaupungissa. Niin siellä oli GameStopissa sitten Mirror's Edge 15 € käytettynä. Ja täällä taisi olla eka salkku, jep. Packs are hidden stash points. En oo noita ikinä viittynyt sen enempää keräillä, mutta nyt päästään Chaseen. Elikkä hostailla ja mennään tälle sivuutta. Mä en oo ikinä mennyt tälle sivuutta. Tässä olisi kannattanut tehdä ehkä roolia. Ja nyt lähdetään. Oho, fuck the stairs. Mä kyllä feilasin vähän tosta nousemiseen, mutta tää on tätä Mirror's Edgeä, eli poliisa ja karkuun. Ja tänne näin. Ja. En mulla oikein mitään sanottavaa, mutta on tässä kyllä aika kauan jo
hölöttänyt jo. Get your ass ready to move. Semmonen hanke on tässä näin tulevaisuudessa, että sitten kun mä tein pelaajapopulaarisen lain läpi, niin sitten tulee tätä Ratchet & Clank, sitä aitoa ja alkuperäistä sarjaa. Mun pitää sitä varten hommata se 1. Mulla on Pleikkari 2, 2 ja 3. Sain Lolledrosilta sen 2. Ja ei vääränäppula. Sen 2 ja nyt en jaksa kumminkaan ruveta sitä trilogiaa enää hommaamaan, kun mulla on jo se 2 ja 3. Jos mä ostan käytettynä jostakin sen 1. Pleikkari 2 mennessä on 1 hedu. You ready, Phil? Yep, I can see Faith now. Että ihan aidolla ja alkuperäisellä Pleikkari 2 versiolla pelataan läpi ne alkuperäiset. Ja sitten varmaan Futurakin tullaan jossain vaiheessa tekemään, mutta siihenkin mun pitää hommata vielä 1 peli, eli Come on, Faith, CPF on tämä toivotaan meikä Eli tämä, mikä sitä nyt on. Tämä You gotta get off that rope. Tools of Destruction, niin mulla puuttuu se ensimmäinen. Mulla on Quest for Boot ja Crack in Time hommattuna. Ja siinä me nähdään itsemme varmaan. En mä tiedä. Ei me tätäkään ruveta katsomaan. Ei katsota noita kutskeneja, niissä ei ole ikinä mitään järkevää. Tai onhan niissä joskus, mutta vois vielä 1 kentän toiselta vetää tähän jakson, kun tän kesti vasta 12 minuuttia. Siinä on Merck's Lair, eli täällä on se ukko, mikä puhuu siellä radiopuhelimessa. Officer Connors. Going to see Pope. Robert Pope. Taking a statement on that break-in last week? Yeah, anyways, it's 56 West Arlen Drive. Joo. Tell Lieutenant Miller. En mä tiedä, mä nyt puhun tän kutskeneen päälle, koska Thanks. voin. Eyes out. Se Merkki ei jostain syystä nyt oo täällä, mä en enää muista näitä kutskeneja, enkä mä oo kaikkia Listening kattonut. to the chatter. You know me. Tuo kelle toi nyt puhuu, niin se on se Merkki, eli kenen tää paikka on. Se tuolla kattoo, että Faith pysyy hengissä. Ja nyt me mennään tapaamaan Katea, vai mikä se tyypin nimi oli. Elikkä tämän Faithin sisko, en muista oliko pikkusisko vai isosisko vai keskisisko, en tiedä. Ja sinne meni rotta sähköaitaan ja sai pienen sähkärin, mutta rotat ovat tyhmiä. Okay, Mä muistan nää kentät melkein ulkoa. Pope's place. I guess En that's muista where you're mitään headed. Be careful. salkkujen paikkoja tai semmosia ulkoa. Mä oon pelannut tän aika moneen kertaan tämänkin kentän. Tää oli mun yhteen aikaan mun lempikenttä. Aika iso You know we hyppy, was ei running tuntunut from missään. right? Finally, someone who could actually make a difference in this place. Poliisiasemalle. Tai en mä tiedä onks tää poliisiasema, mutta täällä se on se Kate. Tää peli on tosi tämmönen värikäs, tai niin sanotusti väririkas. Elikkä täällä on tosi paljon tämmöstä kirkasta vihreätä. Xää piti painaa. Joskus mulla bugas tää peli silleen, että mä tulin tähän ja mä menin tähän kulmaan. Mä menin tästä hissin seinästä läpi. Ei se kyllä tainnut olla edes tässä kentässä, mutta hississä kumminkin. Mä tein jotenkin tälleen ja mä menin siitä läpi. Ja tossa lukee, vai lukeeko? Siinä lukee aina kaikkia uutisia. Joskus siinä lukee niistä runnereista, eli niistä keitä me ollaan. Ja siinä näkyy käsi ja toinen käsi. Onks kynnet lakattu hyvin? Ja siinä näkyy jalat. Tää me katsotaan, koska tää pitää katsoa. Vaikka tuolla lukee skip, mutta tää me katsotaan. Koska siellä on Kate. Kate? What are you doing here? What happened? Did you? No! You don't recognize him? Should I? It's Robert. Robert Pope, friend of Dad's. Shit, that Pope. He called me. We hadn't talked much since I joined up. He had a break-in last week. He's still a campaigner. Eli Kate on Don't you read poliisi the ja... news? It's not news anymore. It's advertising. Ja. He was running from mayor. So the break-in Ja nyt must tulee really poliisi spook perään, them. koska mä skippaan tän, koska mä en jaksa katsoa tästäkään. Ja tulee ihan turhia vihjeitä, mä osaan tän kentän Get ulkoa. out of that building. Toivottavasti.
Tässä oli silloin aikoinaan niin siistiä, kun pystyi menemään tosta lasista läpi. Poliisit tulee, ojemmetti ei kiinni. Poliisit tulee tuolta päin ja me ollaan tosta. Tästä kai piti mennä ylös. Mä luulin ekan kerran, kun mä pelasin, että tonne hissiin pitää mennä, mutta ei. Eihän sinne pidä mennä. Vaan pitää mennä tänne. Pitikö tästä mennä tänne? Joo. Tai ei tonne puolelle, vaan tänne puolellehan sinne piti mennä. Sitten piti mennä tänne ja tästä ylös. Mulla on oikeasti kipeä java. Noin. Niin sitten tonne ilmastointikanavaan. Ja tuolla tulee poliisi. Tänne rupee kohta ampumaan tätä käytävää. Ouch. Tuonkin olisi varmaan voinut tehdä rollia, mutta se on muistunut. Tossa voi tehdä rollia. Nyt tulee aika siisti kohta silleen. Tää on aika kiva kohtaus. Ei yhtään varmaan kulu housut tai mitään. Ei kuulosta kovin mukavalta tuo ääni. Hyppää! Se ei ole hyppynappula! Sinne katosi eeppisyys ihan niin kuin Sly 2 finaali-episodissa. Äärinappula taas. Muistan kenttulkaa, mutta en muista näppäimiä. Hui! Jackistakin mä meinasin tehdä LPn sitten joskus, jos mä hommaan sen trilogian. Mun pitäis sitä ennen vaan pelata 1 ja 3 läpi. Ja se 2, mä sitä 2 kaikinaan läpi melkein. Tää on ihan niinku suoraan jostain elokuvasta tämmönen poliisikohtaus. Tästä kentästä mä taidan muistaa yhden salkun ainakin. Se vähän hidastaa tätä meidän episodia, mutta tässä on vielä aikaa. Kohta tehdään semmonen aika eeppinen huijaus poliiseille. Me vedetään niitä höplästä niin sanotusti. Mennään patjalle ja sitten mennään tänne. Oliks tässä kentässä, mistä mä muistin sen salkun? Ouch. Juu, oli tästä. Tonnehan meidän kuuluis mennä, mutta haetaan nyt salkku kerta se on täällä. Tässäkin kentässä on 3 salkkua, mutta en ole niitä vaivautunut ikinä sen enempää etsimään. Koska niillähän ei oo periaatteessa sen enempää vaikutusta. Paitsi jos haluaa platinalle vetää, mutta en mä tiedä saako niistä trofeja, mutta jos saa, niin sillähän saa platinalle vedettyä. Enpä oo jaksanut yrittää vetää platinalle, kun ei se mua elämäni hirveästi vaikuta, jos se on platinalla tai ei oo platinalla. Mut nyt tulee se källikkä, me vedetään noille poliiseille. Hissistä tulee poliisit. Me mennään tänne. Sitten me kierretään täältä. Poliisit lähtee tonne perään. Sitten me juostaan tänne hissiin. Bye bye poliises. Tämmönen mukava 20 minuutin episodi, vaikka kyllä tässä vielä vähän tulee tässä kentässä tekemistä. Shit, man, this damn city. So you know him, huh? Well, you sure opened a can of worms on this one. Take the bridge across the avenue and head for Centurion Plaza. Niin joo, tässä pitää mennä vielä sinne ulos. Niin tosi värikäs peli, niinku nyt on keltainen tää paikka ja musta väri sekaisin. Tää ulkomaailma on tämmönen tosi puhdas, valkoinen ja täällä on taas tämmöstä hienoa keltaista. Ja tästä pelisarjasta ei tule kovin pitkä, koska nytkin me ollaan päästy jo tutoriaali plus 2 kenttää 20 minuuttia. Elikkä ei tule todellakaan olemaan kovinkaan pitkä episodi, koska tässä on 8 kenttää ja me ollaan nyt vedetty 2 vai 3. Tässä
se vähän riippuu, ne viimeiset kentät on vähän kinkkisempiä sitten vetää. Siellä on just vähän kovemman luokan räiskintää ja taktiikkapeliä rupeaa olemaan siellä pidemmällä. Eli pitää vetää ilman keuhkoihin ja juosta. Ja älä paina siitä näppäimistä. Oliko sitä tässä kentässä, kun me mentiin sinne paikkaan? Oliko reitti? Tuolta olisi voinut tulla myös, mutta me nyt tultiinkin tuosta aikaisempaa reittiä, koska me kerettiin sinne. Tässä tulee vielä vähän tämmöstä poliisien hakkaamista. Oho! Näettekö millaista ammua? Ase pois, se on turha. Tässä niinku oranssia, tämmöstä tosi puhasta oranssia tässä on. Ja tuolla on vähän oranssia sävyjä ja sinistä ja kaikkea. Todella hyvin suunniteltu peli. Tai silleen... Ja varmaan tosi kauan mennyt, kun pitää suunnitella tämmönen kokonainen kaupunki niinku. Tällä. Koska tässähän ollaan aika useassa paikassa tätä kaupunkia. En mä tiedä, tosi useassa paikassa tätä kaupunkia päästään irti ja nyt hypätään tästä. Oliko se? Kyllä. Ja nyt tuo ystävällinen runneri tulee pelastamaan minut. You okay? Come on. You did good, Faith. No word on what's got the blues so trigger happy, but I'll keep on it. And, don't worry about your sis, okay? We'll fix it. Eli tämmönen episodi tällä kertaa ja tämän kanavan virallinen ensimmäinen sarja ja... Joo, mä kuvan tätä vielä vähän lisää tähän samaan syssyyn, että mehän nähdään sitten seuraavassa jaksossa. I don't know what it is, but they're